En mä pysty antaa. Siis sä saatte voi. Saat miljonääri. Sä oot sitä aina. Tän kello mä sulle antaa. Rahat tippuu taskuun. Kello mä voin sulle väliin antaa. Ei pysty. Mä kunnioitan tarjousta, ei pysty. Ferrari on hieno. Kello. Mutta ilomieli Ferrari vaihdos. Kellokin on hyvä. On no, kello superi. Kello toimii. Joo. Parempi kuin Ferrari. 25 kelloa ja kätellä. Kyllä mä varmaan sit pidän sen Ferrari. Ei me päästä kauppaan. Tää ilo meni, tuo Porsche on hyvä. Porsche on hieno. On. Uusi auto. Uuden karja auto. Niin, mut vuosimalli on 2013. Ei 15. Sipilä 15. Ei kun on rehellinen 15. 8. rekisteröity, eikä vuottakaan vanha vielä auto. Niin. Herra Jumala. Niin. Parin kuukauden päästä tulee. Mm. Kyllä 50 on, se on utopistista. Ei, se on pikkuraha. Se tippuu sun taskuun. Eilen hävittiin kasinolle 30 kiloa. Eikö toisella? Tänään otetaan 60 kiloa takaa. Tulee voiton. Kuvaatko sä? Mä lautaan, se on realiteetti nyt tätä. Realiteetti. Ei, mutta oikeesti mä voin sanoa suoraan, että autokauppa, tämähän on ihan oma homma. Olisiko tää Jaguar? Ei, mä tein sun Jaguar toivottavasti korttu. Hieno Jaguar, pitkä lonki. Portofolio. Lasikatotin systeemi. Tiiliskivellä, kun toi brittit avataan. Joo. Tuolla on ikkuna sisään sitten. Se on superi. Pitkä lonki, portofolio. Paljon hienompaa kyytiä saa hakkeen. Armon Cardonit. Joo, kaikki löytyy. Lasikatot, navit, systeemit, kamerat. Hei, se olisi markkina-auto. Ai se olisi. Otatko se Bebari siihen? Ota. Mitä tällainen maksaa? 60. Onko se? Se on melkein päittäin. Eikö siinä ole 20 talia? Se ei ole aika pieni. Tai sitten tehdään niin, että mä otan kellonvaihdossa tässä. Ai pelkkä kello. Mm. Minkä näistä kelloista haluat? No tämän mä haluaisin. Tämä on aina kello, mikä mä aloin. Ai tää on herkki. Täällä on joutunut Rolexin käyttämään vaan. Antaatko sä sen mulle sit vielä lisätaukkaan? Mä myytän. Tää on liian iso mansikka mulle. Koitatko? Selvästi tarvii pari drinkkiä, saadaan kaupat eteenpäin. Mä ajattelin, että tässä on varma hetki päästä ryyppäämään saatana vielä. Onko viikonloppu ryyppätty niin? Onko tää dipsi? On. Sulla on pieni ranne. Sipilä Mika viitaten, laatikot ja paperit löytyy. Niin. Liput, laput. Ai rehti. Rehti kello. Tää on hieno. Tää on jo kiva. Ai kun tää on hieno. Tää on superi. Tää on hieno. Miten nää tavarat nyt sun mielestä niinku vaihtuis? No, ota Jaguari. Matti. Mä otan tämä. Tuo Pemari piha ja käsi on tuossa. Mutta miten se meidän auto sitten? Meidän auto. Onko se 50? Vai tuoks me joku toisen kello siihen? Sulla on joku Ferrari kello ollut. Mistä mä nää ajan sitten? Mistä mä nää ajan, milloin tulla kotiin, jos sä viet kaikki muut? Mä lainaan sulle. Okei. No mieti. Täällä miljonääri pitäis joku auto myydä, jumalauta. Mä jää päivisin vaan polkupyörällä. Niin, kauppaa. Se on kauppaa. Niin tosiaan muuten, niin Jetro äsken soitti runsettiin. Kuoliks sä? No mitä Jeti? Hän halus vaihtaa se S-mörsy pois. Ai halus? 6-3 lankin. Sehän olis mun peli. Niin, se tulee. Se on super. Hän ottaa pajan muulta ja Pemari Iikasi. Hän tullut huomioon tekemään kaupan. Ihan tosi. Joo. 6-3 lankin. Se olis sun peli. Se ei kauaa sillä viikon. Häh? Se ei kauaa. Ei viikko. Se tuli viime viikon. Häh? Mikä ikäinen auto saa? 2014, 2030. Niemisen vaan. Joo. Se on super. Se on härski. Joo.
millä se, mikä se olisi, jos me lähdetään tästä nyt vääntää? 299. Pitää olla pelivaraa. Termanikos pitää aina olla pelivaraa. Niin. Mikä siihen olisi sopiva väli? Ferrari. Onko se sama 50? Siihen ei pysty 50. Mutta se oli hyvä aloitus. Niin. Laitetaan se Ferrari katto ja muut vaan kuntoon. Se on hyvä. Me laitetaan muutenkin se kuntoon. Kyllä se kauppa tässä todistettu. Se on big kauppa. No niin, mitä teitte? Saatiin autokulta. Ai jaa, se oli sen verran. Aika monen mutkan kautta, mutta sitten loppujen lopuksi päästiin siihen. Hyvästi, hyvin vedetty. Kyllä me pärjätään. Kyllä me pärjätään.